What up? Nyt päivitysvideota elämästä. Nyt mä oon eho-osastolla omassa huoneessa ja syy miksi olen täällä on se, että mä harjoittelen täällä itsenäistymistä ja sit mulla on ollut vuorokausirytmi semmonen aika sekava, että mä en oo pystynyt herää aamulla ja nukkunut päivät ja sitten valvonut yöt ja kaikkea tommosta ja ollut niinku silleen niinku sekalaista tunnelmaa mulla silleen niinku alkuvuodesta ja sitten viime vuoden lopussa, että semmoista, että täällä mä sitten koitan hoitaa silleen maksimissaan 3 kuukaudessa nämä itsenäistymisasiat sitten valmiiksi, että sitten pääsee seuraavaan juttuun sitten, kun mä menen takas normilaitokseen ja täällä on siis tämän näköistä tämmöstä. Siinä on tommonen. Täällä ei ole hirveästi mitään, koska ei ole tullut vielä laitettua, koska tää on mun eka päivä täällä. Täällä on vaatteita. Kohta mä saan hyllyn, niin mä saan laitettua noin parempaa paikkaa. Siinä on tommonen sänky, joka näyttää vähän sellisängyltä, mutta ei voi mitään. Sitten täällä on tämmönen iso ikkuna. Niin kuin näette. Ja semmoista. Että joo. Täällä on sitten muita ja silleen niin. Ja tää on sen takia tässä, että siihen voi piirtää, jos niin kuin haluu. Et joo. Mutta siis mitään vakavaa ei ole tapahtunut, että mä oon joutunut tänne. Et ei ole mitään rikoksia tullut tehtyä ja silleen niin kuin semmoista niin kuin aggressiivista käyttäytymistä. Jokaisella on niin kuin se suurin syy tässä. Et joo, sori, mua vähän närästää, just juonut tässä kokista ja reilusti ja herkkuu ja kyllä minun ruokaakin on syönyt, että ei mitään hätää ja semmoista. Mutta joo, tämmöistä päivitystä meikä viettää täällä sitten. Minimiaika on kuukauden, mutta sitten jos ei ole sitten saanut kaikkia noita asioita hoidettua silleen kuukauden välissä tai siis kuukaudessa, niin sitten se jatkuu vielä tyyliin pidempään silleen, niin kuin sanoin, että maksu on niin kuin 3 kuukautta, miten tämä lastensuojelulakikin on, että silleen. Ja sitten kun mä oon päässyt täältä, niin mä menen sitten normilaitokseen ja sitten mä pystyn käydä vanhemmille ja silleen, mutta vanhemmat saata käydä täällä, mutta mä en saa mennä itse vanhemmille, että se on semmoinen sääntö ja silleen, että mä en saa mennä yksin ulos. Että pitää olla aikuinen mukana, että tää ei ole vaan tämmönen, mutta ei tässä muuta. Tykkää jos pidit ja saat jotain tietoa mun elämästä, kommentoi, jos sä oot itse ollut eholla. Tai sit sulla on jotain muita osastoja, missä oot ollut asumassa ja kaikkea tommosta. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos tykkäät näistä mun vlogeista tai musasta tai mitä ikinä mä tänne YouTubeen laitan, niin se on mun puolesta morjens.